niin, eli nyt me taas pitkästä aikaa pelataan tätä meidän survivalia. Eli me jäätiin sinne luolaan tänne. Ja nyt pitäisi päästä pois. Ai niin, meillä on ihan hyvät armorit. Nyt mä haluan vaan pois täältä. Onks meillä buketti? On. Kaikki tarvittava luolasta pinnalle. Mä en halua noita skulk-juttuja herättää, koska mä en halua tänne Vardeniin. Eikö mulla kilpeä? Okei, kilven mä kyllä tarviin, koska muuten mä kuolen jollekin creeperille. Eiku, mulla on plänkkejä. Kyllä. Mä oon taas vähän vaihtanut keybindeja, niin tää tuntuu taas helpommalta pelata. Just tän takia mä tarviin kilven. Mä oon ihan sikavana tappeleen moveja vastaan. Skeletoni tää on ärsyttäviä. Tuolla on mun heiveili-buildaukset. Ei, mut mulla ei riitä. Ei, mut tuolla on puuta. Siis kiitos muuten ihan sikana siitä, että te olette kattonut sitä yhtä videoa yli 600 kertaa. Ai niin, mä en tehnyt vieläkään shieldia, kun ei mulla ole. Onks tuolla minecartti? Siellä on myös skeleton, mutta ihan sama. Kovelissä oot. Lapista. Ei, mut onks meillä? Ei varmaan. Ja gäppi. Toi pitää muuten laittaa tohon alle. Se, joo. Näin. Rikolla on tää. Mä tiedetään, että se on jo luutottu. Spawneri. Mitä? Normi mob spawneri. Mineshaftissa. Nyt on rare. Räjähdä. Sitten. Ja minecartti mob spawnerissa ja 2 chesti. Mitä? Infinity. Sainks mä just Infinity-kirjan? Sain. Torcheja myös. Mitä? Ja sit täällä on vielä kultaa ja joku Iron Horse armoria. Joo. Infinity-kirja. Hei, nyt kun on Infinity-kirja. Niin hei, meillä on stringiä. Tehdään bovi. Ja meillä on arroveita. Yes. Ja bovin Infinity. Sitten kun meillä on tarpeeksi ironia. Ai niin, mähän tarvii ironia, että mä saan anvili. Mä otan täältä nyt lisää tätä, koska jos pitää vaikka tehdä pari bovia, et saa jonkun hyvä. Hei, Timu! Täällä on Timu. Tarviin oven. Ei. Miksi mä menen koko ajan tuohon? Timua, yes. Tää oli tärkeä. Meillä on 8 timua, eli me tarvitaan pikki. Ei. Noniin.
Se Enderman suuttu meille. Se Enderman suuttu. Pystyykö sitä ampuu bowilla? Ei kun se teleporttaa, se on niin järsyttävää. Aina pienempänä kun mä pelasin Mineen, niin mä ärsytti, kun mä en ikinä osunut siihen bowilla. Mä en tiennyt, että... Ei, tosta tuli drowneri. Mä tarvin sitä ironia. Ja aika nopeesti. Koska mä haluaisin jo päästä pois täältä luolasta. Tässä on se spawneri. Sitten täällä on spidereita. Joo. Nää on niin ärsyttäviä. Mä en mene tonne. Mä en vaan mene tonne. Koska mua oikeesti ärsyttää. Siitä saa ne hulluutsi. Ei! Häk! Mitä? Beorli! Mutta... vitsi! Nyt oli lähellä. Nyt oli lähellä oikeesti. Ei. Katos, täällä olisi Timo. Täällä on joku mun ovi. No en mä nyt saa sitä anvilia. Tai no, pitäis koittaa. Kyllä mä koitan saada anvilin. Tuolla katossa on rautaa tosi paljon. Endermani, mä en katso sua silmiin. Mitä? Mä kyllä mieluummin mainaisin täällä, kun täällä ei oo hirviöitä. Mä niinku... silleen... Tuolla on noi kaikki kamat. Onks täällä edes ironia? Pitäisikö mun vaan lähteä ylöspäin ja katsoa, jos sieltä tulisi joku luola? Mistä mä pääsen pois? Mut riittääkö mun pikis durability ylös asti? Sitten mä pystyn tehdä... Mä haluun, että mä en nyt jää tänne jumiin, koska... On silleenkin joillain SMPillä esim. Tapahtunut, jos mä oon ollut ihan... Mulla ei oo ollut ruokaa, jos mä oon jäänyt jumiin. Ei oo ollut ruokaa ja sit joku äijä on tullut pelastaa mut sieltä ja sit se on myöhemmin tappanut mut. Silleenkin on käynyt. Ehkä mä vaan... Oliks mulla ylempänä joku luola? Rautaa? Mä oon niinku... Mulla on jo timukamaa, mut silti rauta kiinnostaa niin paljon. Rauta tähän ja pidetään toi gäppi nyt kaiken varalta, että jos tulee joku Enderman ja sit mä oon lovi HP ja sitten mä kuolen, niin sit mä voin vetää gäpin. Et se edes vähän auttaa. Tuolla ei oo mitään. Goldi. Ai niin, ja sit on mulla Iron Ingottejakin. Mä tarviin siis... Jos siihen tarvii... Mä tarviin 31 Ironia. Mulla on nyt 19. Ei! Ei. Mä haluan noin XP tuolta. Joten sitten mä teen tälleen.
rikon nää kaikki kobwebit täältä. Kaikki rikki. No ehkä toi riittää. Miksi mä laitan tuohon veden? Pitäis olla jotain blokkeja. Älä jaksa. Onks tää se sama? Tää on se sama niin. Joo. Mä olin silleen, ei vitsi, uusi spawneri. Mitä? Mikä tää on suuri, mut ei. Kulta. Hei, ja tuolla jatkuu ja tuolla on ironi. Mä tarviin myös kultaa. Koska, tai no en mä kyllä tiedä, mutta mä voin tradea piglinien kanssa. Sitten jos mä menen netheriin, mutta mä en nyt vielä tässä jaksossa mene netheriin. Ku 22 kultaa, raakaa kultaa. Plus 5. 25 ironia. Missä on? Härsyttää toi. Ei, Endermani myös. Mä koko ajan pelottaa, että tuolta tulee joku. Ja tossa on muuta gravelia. Ai niin, ei suoraan alaspäin ikinä. Niinku SMP:llä se ei ole niin paha, mutta survissa mä en halus nyt kuolla tässä edempää, kun mä oon jo kuollut. Ja siinä edellisessäkin mä kuolin, vaikka se sitten jotenkin poistui. Mä en tiedä mitä siinä kävi, mutta se jotenkin korruptoitu se maailma, kun mä yritin pelastaa toisella versiolla. Mä katsoin, että miltä se generaatio näyttää. Ei, se kuuluu. Tai se on ihan mäsänä se koko maailma, niin mä en halua enää pelaa sitä. Mitä täällä on? Mikä vaan paikka, paitsi se iso luola, missä olisi ironia. Käy mulle. Joo, mulla on ääni vähän mennyt. Vähän. Redstone. Mitä? Eiku, täällä ei oo oikeesti ironia. Reilejä vaan. Jos halus tehdä joku karttitrapi, niin täällä olisi kyllä reilejä, mutta en oo tekemässä. Katsotaan missä korkeudessa me ollaan nyt. -21. Mäkin täällä. Me ollaan jo aika pitkällä. Ei olla ihan missään bedrockissa tuosta mä hakkasin ne goldit silloin. Ja täällä on tää laava juttu. No ehkä mä nyt vaan lähden. Eiku, paitsi enhän mä voi lähteä, mutta ehkä mä nyt vaan niinku... Hei, tuolla on joku luola. Eiku ei joku, se on vaan joku toinen tunneli, en mä sinne mene. Toi vesi näyttää tosta vähän erilaiset, mulla on pari texture-päkkiä. Pitäisikö laittaa bare bones päälle? Bare bones PvP. Done. Nyt kukaan ei sit tapa mua. Nyt. Miekka näyttää tältä. No, antaa olla. Ei se nyt haittaa. Hei, täältä pääsee ylös.
Täällä on se paikka, mistä pääsee ylös. Se vesiluola. Hei, ja sit ovet toiseen käteen. Enhän mä mitä mä nyt sekoilen? Enhän mä halunnut ulos. Kun mun piti ottaa tossa noin ironit. Täältä. Mulla on 25. Mä tarvitsin 6 vielä. Hei, jes. Joo, tässä on tarpeeksi, koska tuo toisellakin puolella oli 1. Mitä mä teen? Keybindit sekas. Öö, 25 plus 30. Ja sit mä otan tästä sen yhden. Zombi tulee. Jaska tulee. Kombo. Ja pitää ottaa niin paljon knockbackia. Mä PvP:ssä on ihan ok, niin kuin ootte varmaan mun kanavalla nähnyt, että kyllä mä aika paljon niitä videoita teen. Mut nyt mä haluan joskus tehdä jotain muutakin kuin vaan PvPtä. Kyllä se mate alkaa sit jossain kohtaa niinku käydä tylsäksi silleen tehdä joka video siitä vaan. Sen takia mä haluan näitä survival-leikin tehdä. Ai niin, ja sitten ovet offhandi. Mut ei edes tarvinnut. Tää on tää sänky, missä paikka, missä mulla on vieläkin respawni. En tiedä miksi. Mua tappanut. Kuolia. Nyt mä otan sitä koalia. Mä pidän nyt vielä respawnin, että jos tulee joku hirviö selän takaa. Sitten mä voisin jonkinlaista basea alkaa tekee. Mut mä en kyllä tiedä, jaksanko mä jotain villager-hommaa. Nyt kaikki näyttää vähän erillään asialta, kun mulla on tää Bare Bones PvP. Itse asiassa ehkä mä laitan sen pois. Mä pelaan sillä sitten, kun mulla on PvP käynnissä. Nämä oret on mun mielestä kivat, että nämä on niinku tälleen, näissä on nämä ääriviivat. 11. Hei. Jos täällä olisi vielä ironia, tai tuolla veden alla, mä tarvitsin 5, että mä sain siinä blast-furnasen. No, kyllä mä menen vielä hakee. Ja nyt mä pidän taas sen respawnin siinä. Sitten syödään vaan ja sitten mennään! Oiskohan täällä mitään täällä alhaalla? Niin nyt pitää ottaa happea. Käyn tekemään tähän tällaisen pikku kohan, että on tästä happia. Sitten mennään laittaa siihen. Ja muistakaa sitten kommentoida näihin videoihin. Että mäkin tiedän, millaisia videoita te haluaisitte. Rautaa. Mä teen tätä siksi, että no mun unelma olisi se, että mä pystyisin työllistämään itteni tällä. Mutta on tää myös tosi kivaa tehdä näitä videoita.
No nyt mä otan enemmän, koska mä tarviin esim. Shartsit tai jotain sellaista pikku rautajuttua. Mulla on 33 rava-ironia. Eli siinä on 38, joo. Joo, mulla jäi just chartseihin kans. Koska jos mä haluan ottaa jotain cobwebia tai jotain mun basen koristelemiseen. Mä en kyllä ole myöskään siinä mikään hirveän hyvä. Mä en oo hirveän hyvä pelaa tietokoneella minä. Kun mä oon pelannut Pleikalla enemmän. Mut jos joskus haluatte nähdä, kun me ei olla 2 vuoteen, mun kaverin kanssa käykää muuten seuraa sen kanavaa Lydeksi on nimi. Tai tilaa sen kanavan YouTubesta. Niin sen kanssa ei olla ihankin 2 vuoteen pelattu meidän Pleikan maailmaa. Kun mun Pleikalla on meidän sellainen yhteinen maailma. Niin jos haluatte vaikka, sit kun mulla on 20 tilaajaa, niin me voidaan tehdä spessua, että pelataan sitä ja kuvataan. Onks mulla nyt kaikki? On. Varmaan. Ja jos ei oo, niin sitten ei oo. Oakfense. Mä en kyllä tiedä miten käyttää näitä bundleikaa, mutta... Heitetään nyt turhaa krääsää pois. Mitä? Eikö sä mene tänne? Meneekö? Bonet. 2 bonea. No niin. Bundle. Mä en tiedä miten tätä käytetään, tätä bundlea, tai mä en silleen kunnolla tiedä. Hei, tässä oli muuten viimeksi niitä mobeja aika paljon. Ja sittenhän mä voisin ottaa myös laavaa bukettiin. Onko tässä rautaa? Koska mä tarvisin sitten vielä 3 rautaa, että mä tekisin buketin. Siis mulla olisi laava- ja vesibuketti. No sitä ehtii miettiä myöhemmin. Kun ei mä kyllä tiedä mennä näitä herrin tai mitään sellaista. Ja en mä tiedä miksi mä tarvisin. Ehkä vaan se advancementin takia, että mä voisin ottaa laavaa bukettiin. Sitäkin siis voi tehdä. Paterbuketti on kyllä kiva kiipeämiseen. Tää sataa. Ystäväni silleen, mennäänpä Tridentillä, kun mä just Donutin sain Tridentin. Mä en oikeasti tiedetty mikä on Donut SMP. Niin mun Donut SMPllä sain just Riptide Tridentin, tai ostin. Niin mä oon silleen, mennäänpä Tridentillä. Minne me nyt mennään? Pois luolasta ollaan nyt. Minnepä sitten menis? Ja minne tekis basen? Kylään. Onks täällä villagerit? No niin, onhan mun jossain. Jos mä katon lampua. Tehdään tänne kylään base. Tehdään underground base. Tähän tulee sellainen silta. Kaikkea mä oon miettinyt. Se underground base voisi olla hyvä. Hei, olisiko täällä airoa? Ei tuolla. Otetaan tästä nyt tätä ironia kanssa mukaan. Vaan tähän.
nyt mulla on ainakin ironi. Mennään tähän. Kerätään täyteen. Nyt lähdetään. Sain se ove. Catch. Noniin. Sitten nukutaan. Laitetaan kylän talon respawniin. Nyt sit se aikaa, että mä rakennan sitä basea. Creeperi. Älä vaan räjäytä laitolla. Vaikka ammun. Take aim. Take aim. Ei mä nyt sitä kansalaudella. Ei oo elyjä. Eli ei tarvita raketteja. Joo. Mä en halua, että sä räjäytät kylän taloja. Jes. Nyt laitetaan tää käteen ja sit nukutaan. Ei halua nukkua. Tästä joutuu mobile lähellä. Uusi päivä. Mä laitan raudat sulamaan. Paitsi, ai niin, nyt mulla on hyvä taktiikka. Laitan tonne crafting tablen. Mä teen, ai niin, me tarvitaan sitä kiveä. Sitten tää pitää sulattaa. Hei, me voidaan tehdä stone cutter myös. Laitetaan eka tänne uuniin sulamaan. Missä se oli? Kivet. Noin. Otetaan 3. Laitan ne sulamaan. Ja sitten kun mä oon tehnyt blast furnace ja laittanut ironit sulamaan, niin sitten mä menen tekemään talon. Stone cutter. Mikä se resepti nyt taas olikaan? Onko se täällä? Missä se on? Okei. Ai niin joo, mä muistan sen. Ei oo vielä avannut mulle resipää. Sillä aikaa kun moi sulaa, niin käyn hakkaa puuta. Ja me saadaan bowi. Hei, tos mä saan mulle hevan. Enää mulla on elyt, niin heppa on kiva. Nyt laitetaan vaikka... Heitetään pois tää vanha bowi. Ja nyt tuli. Joo. Ei, me tarvitaan tää furnace. Tässä minä heittäisin pois. No invitaas ihan täynnä. Noin. Voisi olla nopeammin. Tän voi heittää.
tonne. Sitten me tehdään joo, tän takia mä hakkasin puuta. Dovi. Ja sit kun meillä on anvil. Sitten, hei mä voin yhdistää nää. Yhdistää nää, niin säästyy individuaa. Dovi tohon kassissa luttiin. Ja nyt mä lähden tekee beissiä. Nää korkeat kohot, nää häiritsee ihan sikana. Näin. Osaankohan mä enää tehdä hienoa beissiä, kun mä vaan teen villagerbaseja koko ajan SMP:llä. Joillain SMP:llä. Mut mitenköhän mä tekisin hienon base? Siittimän toista. Okei, tää on nopee. Ei mä saan tosta leveliä. Itse asiassa tää video voisi loppua tähän. Eiku. Joo. Eli joo. Se olisi moikka!